KPY on osuuskunta, jossa ylintä päätösvaltaa käyttää jäsenten vaaleilla valitsema 30-henkinen edustajisto. Edustajat valitaan tehtävänsä 6 tilikauden ajaksi. Vaalit järjestetään kuitenkin joka 3. vuosi, koska puolet edustajistosta on erovuorossa joka 3. tilikausi. Edustajisto valitsee hallituksen jäsenet ja määrittää omistajapolitiikan, joka sisältää muun muassa eri omaisuuslajien allokaatiorajat sijoituksille. Edustajisto vahvistaa tilinpäätöksen ja päättää hallituksen ja toimitusjohtajan vastuuvapauden myöntämisestä. Lisäksi edustajisto päättää hallituksen esityksestä osuuden omistajille maksettavasta osuuskorosta. Edustajisto ohjeistaa myös hallitusta osuuskunnan toiminnan kannalta periaatteellisesti tärkeistä ja laajakantoista asioista. Edustajiston vaalissa ehdokkaaksi voi asettua sellainen KPY:n osuudenomistaja, joka on myös jäsen. Edustajiston vaali on niin sanottu listavaali. 5 äänioikeutettua jäsentä voi vaalia varten esittää oman ehdokaslistansa. Itse edustajiston vaalissa äänioikeus on jokaisella jäsenellä. Jokaisella jäsenellä on 1 ääni.